Hei, minun nimeni on Annika Mihelson, Hämeen ammattikorkeakoulusta, biotalouden koulutus- ja tutkimuskeskuksesta. Minä olen tehnyt töitä verkon kautta jo yli 12 vuotta. Ja näiden 12 vuoden aikana työmenetelmät ovat muuttuneet melko rajusti. Ennen vanhaa oli enimmäkseen face-to-face-mahdollisuuksia tehdä yhteisöllistä töitä, ja tietysti sitten sähköpostia käytettiin. Sosiaalisen median ja uusien verkkotyökalujen kautta on sitten yhteisöllistä työskentelyä moninaistunut monen kertaan. Nyt mä pystyn valitsemaan tiettyyn työtilanteisiin tiettyjä työkaluja. Ja yhteisöllinen työskentely myöskin on tuonut mukanaan uusien työkalujen avulla, että jokainen pystyy omat hyvät puolet tuoda esille. Tietyt ihmiset ovat hyviä aloittamaan, ideoimaan, suunnittelemaan rakenteellisia ratkaisuja, kun toiset sitten ovat tosi hyviä tekemään, tuottamaan tekstiä. Sitten on sellaisia ihmisiä, jotka ovat hyviä arvioimaan ja sitten lopussa fiilaamaan asia niin, että se näyttää juuri hyvältä ja että se tuo sellaista asiaa esille, mitä lopussa halutaankin tuoda esille. Nämä uudet työkalut, niin ovatkin myöskin luoneet aivan uusia niin kuin yhteistyöhön uusia ajattelutapoja mielestäni. Ja on erittäin vaikeaa niin kuin enää palata siihen vanhaan, kun kerran on ottanut käyttöön näitä uusia. Ja myöskin nämä uudet yhteisölliset menetelmät, niin on hyvin helppokin ottaa uusia ihmisiä mukaan siihen yhteisölliseen työskentelyyn, jos ne vaan uskaltavat tulla mukaan käyttämään näitä uusia erilaisia työvälineitä. En voisi koskaan enää ajatella, että palaan vanhaan työskentelymenetelmään.